Tuo on hyvän kokoinen. Virkeä hauki. Kyllä ne vaan monesti osaa tuota hämätä tämmöset pienetkin kalat, että ois isompi, mutta ei. Hopeehile, mustaselkäse islure, otti se hauki. Olikin yllättävän kauan hiljasta ennen kuin tuli toi, koska tää on niin upeen näköinen tämmönen mehtä, Korpijärvi. Täällä on niinku tosi hyvät rannaltaheittopaikatkin. Sieltä. Ensimmäinen heitto tuon äskeisen jälkeen. Mukavaa tämmönen rannalta heittely. Tätä tulee tuota harvemmin nykyään harrastettu. Sinne lähti. Se oli ottanut hittiä jostain toisesta hauasta tuohon kylkeen. Tässä odotellaankin sitä isompaa haukea. Katsotaan tuleeko kolmas hauki tästä samasta spotista. Tuossa on ilmeisesti jotain täkykalaa noille hauille, kun tuota välillä käynyt jotain pikkukalaa pinnassa. Niin. Kello on muuten nyt, alkaa olla varmaan 9 illalla. Tulin tänne aika myöhään, koska tarkoitus on olla teltassa yötä ja sitten kalastaa aamulla enempi. Taas kolmas hauki tästä. Nyt oli. Taitaa olla pienin näistä kolmesta. Tämä ainakin päästetään. Nyt kun jää nää pihitkin tähän, niin tästä kohin. Oi, nyt oli tärkeä. Onkohan päivä iso? Tai sitten päivän virkki. On päivä iso. Tai no illan iso, koska kello on varmaan 9. On mukavaa. Ai. Etkä sä tarttunut johonkin lumpeeseen. Jumalauta. Pitkä. Illan viimeisiä heittopaikkoja alkaa olemaan tää. Tuossa voisin vielä käydä ja sit mä lähden. Heitän vielä sen yhden paikan, mistä ne hauet tuli. No niin, kello on 10 illalla. Heitetään toisen kerran tää kohta, mistä ne hauet tuli. Sieltä. Ja selvästi tuota haukeakin tässä on vielä aktiivisena tähän aikaan. Koitapas nyt lähteä siitä. Noin. Tästä järkkiä. Taas se karkas. Jumalauta. Keli se kun vaan paranee.
Todella upeita, todella upeita. Mulla on sitten erilainen käsitys tuosta upeasta kelistä. Tuo ukkonen tuli kyllä täysin puskista. Ukkonen tuli sitten ihan päälle. Mä tulin hakee autosta mun eväitä. Niin just kun tulin tähän autolle, niin kunnon välähys, jyrähykset ja sitten alkoi kaatosade, niin en vitti heti mennä itseäni tuonne kastelemaan. Jospa tää tästä kohta menis ohi. Kello on nyt sen, mitäkö se onkaan, 8 aamulla. Mulla oli ekat herätykset jo tossa 6 aikaa, mutta täällä satoi niin paljon, enkä mä silleen valmistautunut kovinkaan pahaan sateeseen. Ei sen verran äkki lähden tänne järvelle hetken mielijohteesta, niin oottelin ton pahimman sateen ohi ja nyt kuulostaa siltä, että sinne vois jo lähteä kalalle. Tosiaankaan huono hauki. Nyt otti muuten ahnaasta. On niin syvällä. Nätti hauki. Yölliset sateet nosti aivan kauheasti vettä tänne. Tässäkään ei ollut juuri mitään eilen illalla. En tiedä, olisiko se sitten passivoittanut noi hauet. Jos me en tästä nyt saa mitään hetkeen, niin kyllä se riittää. Ja lähden roudaa kamoja autolle. Jumalauta, mikä tärkeä. Sellainen aika täydellinen ruokahauki. Nyt kun tää tuli tosta vielä, niin eihän sitä malta lähteä. Pakko käydä vielä 10 tai 20 heittoa heittämässä, jos tuossa olisi enempikin tällaisia. Olla kiduksissa kiinni, niin voi olla, että lähtee toinen ruokahauki messi. Mutta kyllä tämmöstä Korpijärveä voi sen verran rokottaa. Omatekoisella järkillä tuli taas. Mä voisin kohta näyttää vaikka tarkemmin, että minkälaisia ne on.
sen verta pahasti vuotaa tuolta, että otetaan tästä toinen tuota ruokakala. Tässä on hauet, jotka äsken sai, lähtevät kotia ruuaksi, niin kuin näette. Sitten tässä on noita mun omatekoisia jerkkejä, mistä puhuin. Näitä on lisääkin jossakin toisessa rasiassa, mutta nää nyt mulla on mukana. En oo pitkään aikaa tehnyt uusia. Tällä tuli päivän kaksi suurinta. Sitten tällä sinivalkonemolla tuli toi viimeinen kala. Välillä tässä käy metsähanhia pyörähtää ja katsoa, että joko mä kalasta olisin lähtenyt, niin olisi niittenkin vuoro nauttia joskus tästä järvestä. Ne oli tässä silloin, kun mä tulin tänne ekan kerran. Oliko niitä 6 kappaletta? Todella arkoja, ennen kuin kestää ollenkaan, jos joku ihminen on lähellä. Mutta niin. Tää reissu oli tässä. Jos ette ole tilannut kanavaa, tilatkaa. Jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää videosta ja kommentit on aina tervetulleita. Ihan mitä tahansa. Ei ihan mitä tahansa, mutta melkein. Jotain fiksua saa aina laittaa. Palautetta saa laittaa.